Päivää. Kyllä on sitten kaunis ilma. Aurinko paistaa, pakkasta oli 3 astetta. Aamusti ja mä oon jo kamalasti touhunut. Mennään kattoo, mitä mä oon touhunut. Tää menee jo. Taka ei se minkään mene, kun täällä on jo oikein polku. Tuollakin mä kävin. Traktorilla. Tähän mä oon touhunut. Meneekin tänne päin. Jäljellä. Täällä ajat ei lainkoon ole. Täällä on tommosia pölkkyjä. Pihlajan olen kootanut. Ja tuossa on tommonen kivi. Tuo on planttukivi. Kaikki nyt tietää, mikä planttukivi. Laho pihlaja ja vielä 2 aarnia. Mun piti se kaataa tuonne. Ei ole ikänä ennen käynyt sillain, että puu kaatuu eri paikkoon kuin mä suunnittelen. Ei ole koskaan vielä ennen käynyt sillain. Ja nyt kävi taas. Vähän kärsi tuo paskahuusin katto. Sinne kai se rojahti. Sitten. Sen tähden, että kun pitopuu oli tämmöstä. Oli vielä 2 haaranen. Toinen haara kaatui tuonne päin. Taka siis kaaroin erikseen ne. Ja tuo, kuten näkee, niin mä tein tähän kolon ja rupesin sitä sahoa. Ja, mutta kun täällä ei ollutkaan pitopuuta sitten, kun se oli kaikki lahoon. Oksapaino sitten ja nojollaansa kauheasti tuota rakennusta päin, niin sinne rojahti. Sinne se sitten rojahti. Joo, tuo on semmoinen planttukivi. Planttukivi se on. Joku voi ihmetellä, että mikä se on nyt sitten se planttukivi. Mennään nyt tänne kiven päälle kattoon, jos tänne päästään jollakin sortilla. Kyllä tänne joskus on hyvin päässyt, mutta en mä sinne nyt millään pääse. Kyllä se vaan tuli. Elikkä tässä on tämmönen rinnettä ja etelän puolella. Ja tässä ei ollut siis mettää silloin. Oli peltoa tuonnekin päin. Niin tässä oli tuo sillain, että äiti istutti aina keväisin niin planttuja tänne. Elikkä niitä siemeniä. Punajuureen siemeniä, porkkanaa ja mitä kaikkia nyt sitten olikoon. Niin istutti tähän. Tuolla oli semmoinen laurasta tehty niin tuo laita. Ja tässä oli multaa sitten ja etelärinnen, niin tuo aurinko paistoi komiasti tähän kiveen, niin lämmitti tämän kiven. Niin siinä sitten plantu kasvoi hyvin ja sitten tuota noin, niin jossain vaiheessa niin äiti siirsi ne aina tuohon sitten tuohon mäkipeltuun.
mäkipellolle sitten. Täällä on korkealla, korkeammalla kuin autotallin katto. On korkea kivi. Täällä kun lentokonekin menee, niin täytyy kumartoa, ettei tuo lakki lähde päästä. Kyllä täältä korkealta päin on hieno kattelu. Hieno kattelu. Näkee tuonne pelloillekin komiasti. Joo. Nyt on vaan se ongelma, kun mä kerkesin laittaa jo tuo perälevy traktorin pereen. Nyt olisi tarvinnut olla se kauha, niin olisi se on saman tien siirteä. Tuolla on toinen kasa. Vielä tuolla, kun tuo rakennuksen päälle kaatui tuo, niin sinne tuli oma kasa. Millaista täältä nyt pääsee kunnia? Täällä on portaakki kyllä oikein tässä kives, mutta kun meinaan, ettei se portoa tuntee väärällä puolella. Meillä on tuossa kivestä tullut tämmöiset portaat. Vamaatteus. Ei sinne niin vaikea päästä ole, kun taka silloin ei ollut, mutta nyt se on, kun tää on mettää kasvanut. Jostain kumman syystä. Ja kantoja ja kaikkia, kun mä oon tästä jo kaatanut puita. Puita jo. Tää on gräni ja sitten tää. Gränät on täällä. Jonakin vuonna en mä nyt täältä kohtanut. Täällä on toinen puukasa. Joo. Se oli. Ei sentään tuo hajonnut pahemmin. Vähän tuosta pullistu. Ja jostain antoi peräksi. Joo. Ei tässä nyt kummempia. Tuli vähän niinku puuhommat tehtyyn nyt. Ei pitänyt kyllä lainkaan tehdä, mutta tuo tuli nyt sitten kumminkin tuo pihla ja ajattelin, että kyllä se täytyy siitä kaatua. Se näytti siltä jo, että tuo lumi painaa sen sitten tuon rakennuksen päälle ja mä rojautin sen sitten itse. No, tekevälle sattuu. Joo, ei muuta. Moikka!